KuPSin valmentaja Esa Pekonen katseli kentälle totisena, sillä viime sunnuntai Rökele-tappio kotona FC Hämeenlinnalle oli pistänyt kuopiolaistoiveet suorasta liiganoususta veitsen terälle. KuPS oli alkusarjassa täysin suvereeni, mutta nyt tämä ylempi loppusarja on mennyt vähän enemmänkin penkin alle. Mistä on mättänyt? No siinä on tullut pikkusen varmaan paineita, että sitä kautta sitten ei oikein peli ollut rentoa ja sitä kautta sitten on tullut pistemenetyksiä. Että minkälaisin lääkkein Atlantis on lyötävissä? Siellä kaikki meidän pitää löytää takaisin meidän kova työn tekeminen, taklaaminen, juokseminen. Se on ollut meidän, oli silloin runkosarjassa meidän tavaramerkki ja siellä on viime peleissä ollut vähän huonoja. Se on niin kuin saatava. Ottelun avausmaali nähdään 19 minuutin kohdalla, kun keltapaitaisen KuPSin Petter Sampo pääsee laukomaan ja pallo kiertää lopulta onnekkaasti maalivahti Janne Dahlsteinin selän taakse. Johtomaalin jälkeen ote siirtyy KuPSille ja 40 minuutin kohdalla Jani Hartikainen jatkaa Tero Taipaleen antaman kulman verkon perille. Tauolle lähdetään KuPSin 2-0 johtolukemissa. Toisella puoliajalla Atlantis hakee rajusti kavennusta. Pallo pysyy lähes koko ajan kuopiolaisten kenttäpäädyssä ja maalivahti Juha Vahlalla riittää töitä. 2-1 kavennus syntyy lopulta Mikko Simulan antamasta keskityksestä, jonka puskee maaliin Justus Vajanne. Osuma jää kuitenkin päivän viimeiseksi ja näin KuPS korjaa 3 pistettä 2-1 voitollaan.